Niin, eräässä vuokra-arvosta löytyy tällainenkin mikroauto. Mä en tarkkaan nyt osaa sanoa sitten mihinkä ryhmään tämä kuuluu, mutta ammattinsa tai alaa harrastavan pystyy varmastikin näiden kuvien ja videon perusteella selvittämään, mikä tässä on tällainen ketjuvetoinen, ehkä noin 50-kuutioinen moottori. Tämä näyttää täysin tehdasvalmisteiselta rungolta ja kaikki muidenkin puolin ihan jopa varmaan pienellä iltapuhteella niin radalle kelvollisena laitteena. Koko ei parempaa kuvaa, mutta jos tuossa noin olisi nyt, niin on koko kokonaisuus. Ei muuta kuin tekemään reippaita tarjouksia tästäkin.